Terve kaikki. Milloin viimeksi ollaan pesiäkeen pelattu kanavalla? Mutta ainakin täällä on sama jätkä mukana. Vatteripatterin kanssa me pelasin tätä silloinkin. Moi Vatteri. Joo, kun me vedettiin pesiäkeen. Vedettiin pesiäkeen. Sä olit se, kuka veti mukaan pesiäkeen. Siitä on niin kauan, että mä en muista yhtään. Joo, mutta tän on tullut siis vissiin multiplayeri. Täällä on tämmönen musta aukko kuin multiverse. Me mennään leikkimään sinne. Moi Vatteri, sä oot sivun vieressä. Mut siis tää on sandboxi ilmeisesti. Tässä saa rakentaa myös taloja. Au. Tänne saa rakentaa oman niinku missionin periaatteessa kaverin kanssa. Sitten voisi tehdä vaikka rallin eka, et kumpi kaahaa nopeamminkin maaliin. Alright. Pistääks tän, mä pistän tän explosive barrelle, ei ne on meidän maaliin. Kumpi tekee ennemmin aglaakpaa, ne voittaa. Niin kumpi räjäyttää itteensä ennemmin on voittaja. Hieno maali, Hermanni. Onkohan se yhtään edes tasainen, et se on meidän... meille... No kai se on tarpeeksi hyvin. Ei sitä edes näy. Näkyy se hiukan tuolla. Tietä sä edes voi mennä lujempaa, mut... Sitten näkee. Sain ensimmäinen tehtävä. Tehdä mikä nyt näkösuoja. Mitä nyt saa voi edes, jos niitä ei pysty kumoamaan omalla? Delete. No vaan delete. Ihan hirveet. No hyvä, sä rakennat sen tän siistin seinän. Tää saa ramppejakin. Kato tää tämmönen. Ei hitto, se pitää olla esterata. Mitä, pitäisikö tässä on mukaan joku ramppi tässä edes vai? Joo, siinä on muutama ramppi, jotain muutakin, niin kuin siihen vielä no, esteet. No voi jee. Tai muitakin esteet kyllä vielä. Tähän näin pesenttejä ja ensimmäisen rampin väliin pitää saada. Tai... onko sitten... Luuleeko sä, auto selviää edes tosta ensimmäisestä rampista? No joo. No, rakentamaan sitten. No tässä on sitten joku pari telttaa. Ne puffahtaa heti rikki, mut olkoon silti pari telttaa. No niin. Tässä on meidän tämä hieno rata. Sitten se pystyy vaikeuduttamaan sitten, jos haluaa. Se lähtee täältä. Sitten siitä tulee ramppi, pari telttaa, peasants ja ramppi. Ja sitten vielä tuulieste. Ja sen jälkeen maali, kumpi ehtii ennemmin. Mitä? Semmonen esim. Väli vai? Joo, noin. Nyt se on. Hieno. Nyt rakentamaan hieno ajoneuvo. Joo. Aika raja. Pistetään 5 minsaa! 5 minsaa! Mä otsakin... ekaks 5 minsaa? Mä pistän 5 minsaa jästimen täältä. Noniin, mun lähti jo aika menee. No okei, okay. Alright. Nyt tulee kyllä niin jano. Mitä täältä tapahtuu? Hemmetti, mun pitäis tehdä, oh god. Joku auto, mikä selviää tämän radan! Nyt tulee kyllä niin basickii kaaraa täältä. Joo. Nyt mulla on paremmat plan. Itse. Mistä mä pistän sen ajamaan? Are you sure about that? Yes. I am really sure that I win. Mun auto on valmis. Ei kai. Kyllä sen jotain aseistus tarvii. Ja niin ei meillä oo aseita, ei se niillä ole tarvetta. Tässä on nopeus ennenkin ja kestävyys no. Ehkä. No, mulla auto ei kestä mitään, ei mulla ole mitään armoria tässä. Ei mullakaan, että meillä on liian vähän aikaa. Kyllä tähän me ehtii vielä lisätä jotain armorilaattoja. Noi, ehdin lisätä kyllä. Superwheel 2000. No mun on valmis, mulla ei enää mitään. 40 sekkaa aikaa, mulla ei oo enää mitään mitä mä tekisin tähän. Mä nyt vaan vähän koristelen näillä armorilaatoilla tätä. Ja no, toivon mullakin. Mukaan. Ja toivon, että nää edes jotenkin sillä lailla vähän sen suojaa tätä. No ei, kun se murtuu sieltä alta oikeesti. Ei sit oo mitään väliä kuin kestävän armori saat siihen päälle. Ettei niinku täällä ei oo mitään mikä ampuisi sitä. Ehkä se auttaa sitä tuulta vastaan. Ja yes. Sitten katsomaan, mennäpä katsomaan vihollisesi autoa. Mikä tää on? Tää on niin hiton leveä. Okei. Okay. Oh shit! Mä unohdin yhden jutun ihan täpönä ja se olisi, että mä vaihdoin noin renkaiden speedin. Mä en vaihtanut nopeammiksi. Okei. Okay. Pitäisikö nyt lähteä sit? Joo, pitäisikö se joku countdown? Mitäs tää muuten saa seuraa tämän kameran kohdan? Seuraatko se mun autoa? Paino siellä mouse-klikillä saa sen. Mä tajusin yhden toisen jutun, mikä mä feilasin ihan täpön. Mun autossa on mirroritettu ohjaus. No vedetään nyt, sano countdowni, niin sit lähtee. Vedetään tän ralli. Okei. Okay. Mä feilasin ihan täpön oikeesti. Ei vitsit. No niin, let's go. Kol. 2,
yksi, nyt. Oi vittu. Tätä on muuten ihan pikkasen hankala ohjata, holy shit. Rampeista pakko. Okei, okay, rengas ajos! Hitto, mun eka rengas ajos, hitto. Se on liikaa nopeutta. Onks ne tiltat pakko tuhota? Mulla hajos koko keskiosa, mutta onneksi mulla on tukipykälä tässä välis. Kato, kuinka mä hajonen mä olen. Mä pääsin rampista. Kuinka hajonen sä oot? Mitä sä oot? Ai sä oot siellä rikki joo. Niin, mun etupyörä hajosi joo, mitä helvettiä, mulla liikaa nopeutta. Mun keskipalikka toi ihme irtos, mut ihan sama mä vedän tän lopulla maali. Mä voitan tämän, moi moi. Brum brum. Kato, mä kaahan tän maali ihan vaudella. Jee. Sepä olikin säälittävä boksaus toi meidän maali. Okei, alkuun. Sä voitit tämän erän. Et nyt tiedetään vetää tää silleen, että sä et saa käyttää moottoritettuja renkaita. Olisiko se niin? Okei. Okay. Ja olisiko jotain vartti? Rakennusaika. Vartti? Mulla oli 5 minsaakin jo paljon. Mitä ihmettä? Haista nyt pääskä. No 10 minsaa. Tekee, siis sut tulee oikein, mistä vetoo, että sä oikein suoraan vaan lennät sieltä? Se on niinku helikopteri ja se vaan... Hitto, pitäis tehdä vaan helikopteri pitäis vaan tehdä suoraan. Ja sit vaan lentäisit koko tämän rallin läpi. Niin. Nyt se alkaa, olemaan semmonen vauhtihirmu. Uiiiiiii! Deja vu! I have been to this place before. Mä enkö tiedä, onks tää rengasvaihtoehto ihan täydellinen, mut ne on parhaiten sopivat tähän menopeliin. Ne varmaan katkee ja sit mun pitää liukua tätä maat pitkin. Toivottavasti toi potkurit kestää sitä, jos ne vähän raahaa maata, mut... No. Kyllä mä voitan sut tällä menopelillä. Sun masinan on sit parempi voittaa, kun sä käytit siihen niinku 7 minuuttia enemmän aikaa kuin minä. Joo, okei. Okay. Kyllä mä olen... Mä luulen, että tää toimii, mut... Okei, okay. Minuuttia ja aikaa ja me rakensimme. Joo. Let's see, oot hermäsiin. Tää sulla on niin paljon kestävämmän näköinen, mut se on kans aika... Holy shit! Sun auto menis kyllä kovaa, jos toimii. Musta kyllä tuntuu, että menee... Ei kun en mä tiedä itseasiassa. Mä kyllä sanon, että tää on rikki sekunneissa. Toi sun vai mun? Sun. Joo, mäkin vähän luulen, että se kyllä hajoaa aika nopeesti. Ja mun masinasta ei oo mitään tietoa, selviääkö se elossa. Kato tätä mun rakennelmaa. Siinä on toi yksi hinge, joka just pitää sitä etupalikkaa kasassa. Voi ei. Et se ei tuu kestämään oikein kovin kauan. Okei! Okay. 3, 2, 1, mene! Katotaan, menee. Oi, mun... mun meni rikki. Mun on tää rikki yläsalasi. Älä nyt vaan sanoa, että mä jään jumiin. Ei, mun liikkuu! Jaa, mä olen yläsalasin. Joo, mä liikun tälle etanavauhdilta täällä, kun mä huomasin, että mulla on tämmönen toiminta tässä. Mitä? Mä oon yläsalasin, mulla on tämmönen, että kun on pneumatiikkaa, niin ne liikkuu, niin mä huomasin, että pystyn liikkuun tälle. Tälle mittarimato. Noniin, mä voit. Yes. Ei nää räjähdä. Onko tämä voittava häviö, jos me jäädään? No niin, nyt sä selviät. Selviääks sä oikeesti? Selviät! Yeah! Nyt sä nautat sä... Okas! Pardon, että mut ihan kokonaan ympäri. Kaikki momentum pitää tulla vesitykeistä. Vesitykeet? Tekikö se momentumia vai? Joo, se puskee hiukan, ne on suihkumoottoreita. Mutta pitää ottaa pois ne rampit, niihin se ei riitä. Vai oliko se silleen, että se niinku puskee sua? Vähän niinku se puhaltaisi omiin purjeisiin. Mä en muista. Et lähtekö sun auto nyt taappäin vai eteenpäin? Katotaan. Taak! Mitä? Sä pusket omaan... Joo. Sä pusket omaan purjeisiin. Puhallat omiin purjeisiin, just näin. Meidän vaan on kans testat vielä. Tää on vesi eikä hyvät fysiikat. Nyt vauhti vesit kanunen auto. No silloin se ei liiku minnekään. Ei se kyllä tee. Eli mä pystyn loputtomia ampumaan tätä.
Joo. Mä keksin paremman. Mitä? Okei, okay. Joo, kanunavoimalla. Ei vesivoimalla, vaan kanunavoimalla. Eikö kanuna vastaan vesi? Ei. No okei, okay. Vedetään sit ensimmäinen. Mutta rampit pois täältä ja sä oot kanuna ja mä oon vesi. Pitäisikö tähän tehdä pujottelua? Vaikka. Hitsi sä meet kovaa! Miau! Mitä ihmettä? Holy shit, tää menee lujaa! Mitä sä ohjaat sitä? Ai noin sä... Kanun. Tätä mä... Mennään mun pitää tehdä yksi... Kuka ei halua ajaa sun takanas? Mennään vaan kokeilemaan, että mitä shrapnel kanuna sitten... Tekeekö sekin voimaa? Joo, mut... Käännä se toisinpäin, kun nyt se ampuu just eteenpäin. Se on just mun pakki. Onkohan se hajottaa tuon? Ai sun pakki on haulikko. Sun eteenpäin eli... Joo, mulla on... Normi oli, niin sit mulla on pakki toi shrapnel kannon. Mikä rikko on? Se hajottaa tosta toi yhden palikan, kun se ampuu. Mitä se hajoaa? Se... Me vauhdikkaamme. Se kaipaa vaan vauhtia, se aina. Se on pieni avaruusalus! Se on pieni avaruusalus! Star Warsit se! Nyt lähtee 3, 2, 1. Mitä tää hajoaa? Mä olen tosi hitaastutta varmasti. Ei tää nyt kyllä niin varmasti oo. Joo, mun pitää kyllä pistää. No. Tää mun auto on niin köröttely. Tämmönen pieni. Kato! Mä näen. Pääseks tää näistä teltoista ees läpi? Pääsi! I need kills. Älä jumitu sinne minnekään aitaan. Älä, ei. Älä sano, että jumitu tähän aitaan. No se nyt kyllä niinku näyttäis siltä. Mitä sä selviät? Mä vähän säädin sitä voimaa. Se ei oo nyt sä niinku oikeasti, taksi. Sä oikeesti liikut kunnolla siellä. Sä pääset! No, ei! Tornado! Miten tämä on? Ja pakkia! Okaan se tykki lähti ihan hukkaan. Mä voitan tämän kyllä! Mä voitan tän! Tässä on vaan ketä pääsee maaliin ensimmäisen olematta. Mä voitan! Kattokaa! Mä voitan! Vesiauto voittaa! Vesi on parempi! Jees! Nyt tuli suihku lähteet voitojuhlaks. Kato nyt! It's the godly water car. Ai sieltä tulee tykkiauto. Tornado taas. Ui! Renkaille. Oi! Se selvis. Joo, mihin suuntaan? Odotas. Eikö tähän suuntaan? Wait. Miten se kääntyy? Miten sä... Mä oon ampumalla. Tämä on niin pasko. Tämä on paskoa näitä kuulia. Ja niin jatka matkaa, nyt se vielä paskoa kuulia. Mitä sekin lähti jonnekin? Shrapnel kannon lähti hukkaan. Pasko kuulia sit maaliin. Mitä pystyy kuulia kääntymään? Look at it! It's working! Bro! Miten se toimii oikein? Sun auto oikeesti on vaurikas. Tämä nyt mä en pysty kääntymään muuta kuin oikealle. Tois on läh... Pystyykö tää muuten kaataa viholliset? Onks tää... Mä pistin kaikki... Tää on kaikista heikoimmalla nää... Mitä? Pystyykö kaataa sut? Mä tuun sun luo... Ota. Mitäkö sä pyörät? Mä menen tänne väliin. Oho. Oh no! Sä ajatit mun renkaan! Ja nyt mä jo karkaa. Faceplanttaa tohon viereen. It just shoots balls. Shitting balls. And they are all balls! Mitä tää pallolle jää? Mitä ihmettä se vaan kaahaa siellä?
tässä ei kuitenkaan ole pakkia. Ai tästä lähtee renkaat kiinni koko ajan, mutta ihan sama. Joo. Täällä oli silti mennä vaan. Voin kyllä nyt virallisesti sanoa, että sinä voitit meidän kilpailumme. Tämä kadun kilpailun. Ei kun koko kilpailun tällä ajoneuvolla. Ai. Kanunatron on kyllä se original, mikä me tehtiin silloin siinä sarjassa. Aha. Oh my god, ei vitsi. Kun se ei oo kertakäyttöinen, se on loputtoman. Niin. Mut siis miten tää enkine kestää tämän? 60 fps vaikka täällä lentää niinku miljoona kanunan kuulaa. Pesieke on outoa. I have no idea what I'm doing with my life. I must go, my people need me. Mitä hemmettiä, tää toimii?